Hellurei, mä toivon, että mun ääni kuuluu hyvin, koska mulla on tää mikrofoni täällä kukkapuskassa kiinni. Ajattelin, että laitan sen nyt tohon, niin se ei taas roiku tässä. Se on vähän ärsyttävän tuntunen välillä. Mutta joo, anyways. Puhutaan tänään vähän pelosta ja siitä, niin kun, että mitä järkeä pelossa on. Tosi usein mä kysyn ihmisiltä, jotka on tässä pelossa, on tässä joukkohysteriassa mukana, läträä tuolla käsidesiä 5 kertaa päivässä ja tunkee sitä mullekin ja ihmettelee, miksi mä käytän maskeja tai niin kuin ylipäätänsä peloissani. Niin tosi usein mä kysyn ihmisiltä, että mitä se pelko sulle tekee? Onko se niin kuin semmoinen asia, mikä on hyväksi sulle? Saat sä siitä jotain iloa tai että onko siitä mitään hyötyä sulle ylipäätänsä? Niin tosi usein ihmiset on silleen, no ei. Ja sit se kääntyy heti se keskustelu siihen, että koska mä en pelkää. Tai no oikeastaan suurimmaksi osaksi uskon näitä mitään uutisia tai näitä tästä virusasiasta. Niin että mä olisin joku vastuuntunnoton ihminen ja että mun kuuluiskin pelätä. Mutta kun ei se pelko hyödytä elämää mitenkään. Pelko hyödyttää sua oikeastaan ainoastaan silloin, jos sä oot juoksemassa jotain susilaumaa karkuun tai jotain, missä sä tarvitset sen adrenaliinipiikin, jotta sä pysyt hengissä. Mutta tällaisessa arkielämässä, normielämässä, niin ei se pelko hyödytä sua mitenkään. Ei se pelko estä sua saamasta sitä virusta. Että se, että sä luet uutisia 5 kertaa päivässä kuolinlukuja ja tartuntamääriä ja uusia spekulaatioita asiasta, niin ei se niinku, ei se estä sua saamasta sitä virusta millään lailla. Päinvastoin, todennäköisimmin ihminen sairastuu, koska pelkää, koska se pelko vaikeuttaa meidän immunipuolustusjärjestelmän toimintaa, koska se käytännössä vaikuttaa ihan kaikkeen. Pelko, stressi, ahdistus, masennus. Tällaiset ihmiset sairastuu paljon herkemmin mihinkään tauteihin. Et mun mielestä pelko on se pandemia, mikä täällä on meneillään, eikä yhtään mikään muu. Ja tosi monesti varmaan nyt ihmiset miettii, että et sä vai usko, että täällä on joku tämmönen pandemia meneillään. Niin joo, uskon, mutta yhtä lailla täällä on flunssat meneillään, influenssat, jotkut mitkä tahansa muut pöpöt. Ja ihan samanlaisia pöpöjä ne on kuin aina maailman historiassa tähän mennessä muulloinkin. Eikä me olla pistetty koko yhteiskuntaa ihan sekaisin niiden takia. Ja sit kun ihmiset sanoo aina sitä, että no, tää on paljon vaarallisempi kuin mitkään flunssat tai influenssat, niin onko? Mä sanon, että ei ole, koska tähän ei ole kuollut yhtään sen enempää ihmisiä Suomessa kuin peruskausi-influenssaankaan. Ja lähes kaikki, ketkä tähän on kuollut, on semmoisia vanhuksia, jotka on jo muutenkin todella sairaita ja jolla ei olisi muutenkaan ollut kovin hyvät chanssit selviytyä yhtään mistäkään pöpöstä. Ja tässä taudissa on muutenkin se, että esimerkiksi nämä vanhukset tai riskiryhmäläiset, jotka on tähän kuollut, niin niillä on ollut 10 muuta sairautta siinä ohella, mutta kuolinsyyksi merkataan aina se covid, vaikka se olisi ollut monen tekijän summa, se kuolema. Ja mun mielestä suurempi tragedia on se, kun vanhukset on yksin siellä vanhainkodeissa ja kotonaan, kun sun perheenjäsenet pelkää, että ne ei halua tartuttaa sua, ja sitten ne ei mene katsomaan niitä vanhuksia, ja sitten ne vanhukset on siellä yksinäisiä ja ihmettelee, kun kukaan ei tule katsoa niitä, vaikka tässä saatetaan elää vaikka ihan viimeisiä päiviä tai kuukausia. Ja jonkun kuoleman pelon takia niitä ei tulla sinne katsomaan. Ja lisäksi vielä se, että mielenterveysongelmat on noussut ihan hemmetisti nyt Suomessa. Lapset on enemmän ahdistuneita kuin koskaan ja monet ei halua mennä kouluun. Ei sen takia, että ne pelkäisi jotain virusta, vaan sen takia, koska kouluissa on niin kauhea ilmapiiri nykyään kuulemma. Eli kun opettajat on ne, mitä pitäisi näyttää esimerkkiä, mutta käyttäytyy siellä just sillä median tällaisella olettamalla tavalla, miten nyt
kunnon ihmisten kuuluisikin käyttäytyä, niin ei lapset halua siellä ilmapiirissä olla, kun aikuiset tulee syyllistämään sua ja painostamaan sua, ja koulussa ei ole enää mukavaa, kivaa ja hauskaa. Se ei ole semmoinen rento paikka, mihin on kiva mennä joka päivä, vaan se on vähän kuin joku vankeinlaitos, missä sut laitetaan tähän muottiin, ja jos sä oot vähän liian lähellä jotain, niin heti tulee sanomista, tai jos sä teet tätä, niin heti tulee sanomista, ja ei se vaan niin kuin... Ei se vaan toimi, tää pelkohysteria. Ei se palvele meitä, ei mitenkään. Ja kiitos tämän viruksen ja tämän aiheuttaman massahysterian, niin mielenterveysongelmat on oikeasti niin katossa, ja itsemurhaluvut ja ahdistukset ja masennukset, ja tää kansa ei vaan voi hyvin tämän pelon takia. Kun sä pelkäät lähtee ovesta ulos, koska joku ihme virus voi jostain puusta hyökkää sun kimppuun, niin... Ei ihme, että niin moni ihminen kärsii mielenterveysongelmista, varsinkin kun tosi harva niin kuin osaa edes ajatella, että tässä voisi olla takana jotain muuta, tai että tämä asia ei olisikaan ihan sitä, miltä näyttää, eikä olisi ihan niissä mittasuhteissa, mitä vaikka uutiset tai media antaa ymmärtää. Ja sitten kun esittää jotain tällaisia vaihtoehtoteorioita vaikka tämmöisistä viruksista tai muista, niin usein tulee läjä tilastoja ja uutisia ja kaikkea, minkä pitäisi muuttaa mun mielipide asiaan, mutta kun tässä taas pitäisi muistaa se, että se, mistä ne tilastot yleensä tulee, on aika lailla samoilta hepuilta kuin jotka ovat vastuussa tästä sairaudesta. Ja mä tiedän, että tämä on aika kova väittämä, mutta kun asioita lähtee tutkimaan, niin niitä vastauksia alkaa löytämään, ja se on vaan ihan itsestä kiinni, että haluaako niitä vastauksia löytää, vai hyväksyykö tämän tilanteen vaan tällaisena. Ja no, iso osa on hyväksynyt tämän tilanteen tällaisena. Mutta vaikka ei uskoisi mihinkään näihin vaihtoehtoteorioihin tai mihinkään, niin kannattaa silti kysyä, että hyödyttääkö se pelkääminen mitenkään? Tekeekö se sun elämästä laadukkaampaa? Nostaako se sun elämän laatua millään tavalla? Voidaanko me oikeasti lopettaa meidän eläminen sen takia, että me pelätään kuolemaa? Voidaanko me sanoa, että me ollaan edes eletty, jos me ei osata elää, koska me pelätään liikaa? Ei me olla tultu tänne pelkäämään tänne. Täällä on kaikki maailmanpöpöt, sairaudet, virukset, uhkat, kaikki täällä maapallossa. Eikä me pelätä täällä niitä muitakaan ja laiteta meidän koko elämää stopille niiden takia. Ihan hyvin mä voin kävellä tuolla kadulla ja joku voi tulla mut murhaamaan millä hetkellä hyvänsä, mutta en mä pelkää sitä tai odota sen tapahtuvan, koska se on asia, mitä ei kannata pelätä tai odottaa, koska elämästä ei ikinä tiedä, mitä elämässä voi tapahtua. Mutta jos mä annetaan meidän pelkojen päättää meidän elämästä ja siitä, miten me eletään, niin onko se sitten edes minkäänlaista elämää? Ja siis ehkä yksi erikoisimmista ilmiöistä tässä pandemian aikana on se, että ihmiset mieluummin käyttää maskeja, käyttää vaikka turvavälejä, käyttää käsidesiä, tekee mitä tahansa tällaista, kun pitää huolta siitä omasta terveydestään ja immuunipuolustusjärjestelmästään. Eli käytännössä, jos sä oot perusterve ihminen, sulla on toimiva immuunipuolustusjärjestelmä, niin se tuhoaa kyllä kaikki maailman pöpöt. Ja jos se ei tuhoa, niin tällaisenkin viruksen sä luultavasti sairastat hyvin pienenä, tai edes et huomaa sairastavasi sitä. Niin sit käydään mäkissä, poltetaan röökiä, juodaan hirveät määrät alkoholia, syödään sokereita, vehnää, prosessoituja ruokia, juodaan jotain limppareita ja kaikkea tällaista, ja sitten raivotaan ihmisille, jotka ei vaikka käytä maskeja. Niin mun mielestä jokaisen pitäisi ensisijaisesti pitää huoli siitä omasta terveydestä. Jos meidän kaikkien immuunipuolustusjärjestelmät täällä olisi toimivat ja hyvät, niin ei kukaan täällä sairastuisi juuri mihinkään. Jos kaikki täällä söisi sellaista ruokaa, mikä parantaa meidän terveyttä, eikä sellaista ruokaa, joka vie meidän terveyttä, niin täältä häviäisi kaikki maailman taudit aika nopeasti, kun meillä olisi kaikilla niin vahvat immuunipuolustusjärjestelmät, että ne kaikki maailman pöpöt ja kaikki kuolisi aika nopeasti täältä maailmasta. Ja tähän väliin varmaan joku sanoo, että no vaikka olisi kuinka terve ihminen tahansa, niin kyllä
nyt silti aina sairastelee, niin ei välttämättä. Mäkään en ole ollut kuumeessa, mä en edes muista milloin viimeksi, varmaan joskus 10-15 vuotta sitten. Mä en ole käytännössä ikinä kipeä. Mä tiedän monia ihmisiä, jotka on sellaisia, jotka pitää terveydestään tosi hyvää huolta, niin fyysisestä kuin mielenterveydestäänkin, ja ne ihmiset ei ole ikinä kipeitä. Mut harva oikeasti tajuaa, kuinka suuri merkitys sillä ravinnolla ja henkisellä hyvinvoinnilla on siihen sun fyysiseen terveyteen, koska se on ihan niin kuin, se on kaiken A ja O. Et jos sä pistät sun kehoon kaikkea paskaa, mikä ei sinne kuulu, niin totta kai se vaikuttaa sun terveyteen. Totta kai se heikentää sitä sun terveyttä. Sehän on ihan päivänselvä asia. Niin siksi mua vähän ihmetyttää, että miksei esimerkiksi uutisissa tai missään kehoteta meitä syömään terveellisesti, lisäämään vaikka C-vitamiinia meidän ruokavalioon, kerrota mitkä aineet, ruoka-aineet parantaa meidän vastustuskykyä ja immuunipuolustusjärjestelmää ja mitä tällaisina aikoina kannattaisi syödä. Ei, että sen sijaan meille sanotaan, että käyttäkää maskeja, pitäkää turvavälejä, läträtkää käsidesiä 50 litraa päivässä, niin sit asia on ihan ok. Ai niin, ja muistakaa vielä pelätä mahdollisimman paljon, niin sitten pysytte turvassa. Niin tällaisia ohjeita, kun meidän täältä mediasta tulee, niin voi miettiä, että kannattaako sellaista mediaa oikeasti kuunnella. Haluaako se meidän parasta, haluaako se terveen yhteiskunnan, toimivan yhteiskunnan. Mun näkökulma on, että ei. Jos uutiset ja media oikeasti välittäisi meidän terveydestä ja haluaisi tukea ihmisten terveyttä, niin täällä uutisoitaisi siitä, mitä meidän kannattaa syödä, mitä meidän kannattaa vältellä, mikä tukee meidän terveyttä, mikä vie meidän terveyttä. Myöskään lääkäreissä meille ei tuputettaisi 50 eri lääkettä johonkin tautiin, vaan meille sanottaisi, että mietitpä, mistä tämä sun tauti voisi johtua, mitä käsittelemättömiä traumeja tai patoumia sulla voisi olla, tai mitä sä syöt väärin, joka vie sun terveyttä ja lisää sairautta sun kehossa. Ja jos me haluttaisiin esimerkiksi, että lapset täällä vois hyvin, nuoret vois hyvin, ei syrjäytyisi, täällä ei tehtäisi näin paljon itsemurhia, täällä ei olisi näin paljon masentuneita, niin tämä yhteiskunta olisi rakennettu hyvin erillä tavalla. Täällä tuettaisiin meidän yksilön vapautta, täällä tuettaisiin sitä, että me etsitään meidän omia intohimoja, eikä tyydytä johonkin valmiiseen muottiin, mikä meille on annettu. Täällä opetettaisiin meille jo pienestä pitäen kaksi eri asiaa, jotka on ego ja intuitio. Tällä hetkellä meillä vielä opetetaan kuuntelemaan sitä egoa, vaikka meidän pitäisi kuunnella sitä intuitiota. Eli tämähän on ihan päivänselvä asia, että ei valtamedia, maailman eliitti, ei mikään halua meidän parasta, koska tämä maailma on rakennettu tälleen. Jos me kuunneltaisiin sitä meidän intuitiota, sitä, joka oikeasti johdattaa meidät sinne meidän sielun valitsemalle tielle, niin tämä maailma olisi ihan täysin erilainen. Sen sijaan meidän opetetaan kuuntelemaan sitä väärää ääntä, joka on ego. Eli meidät opetetaan, että meidän egon pitää olla se herra ja intuition pitää olla se renki, vaikka sen pitäisi mennä täysin toisinpäin. Eli ego on huono herra, mutta hyvä renki. Egon kanssa pitäisi pystyä kulkemaan käsi kädessä ja vaaratilanteissa ego voi tarpeen tullen auttaa, mutta kun täällä yhteiskunnassa opetetaan, että se ego on se meidän tärkein tavallaan valttikortti ja se pelko ja se ohjailu, manipulointi, ahdistuneisuus, harmaus, se semmoinen pieneen muottiin ihmisen asettaminen, että se olisi se, mitä meidän pitäisi kuunnella ja mitä kohti meidän pitäisi mennä, niin on tämä vähän kummallisesti rakennettu tämä yhteiskunta. Ei voi muuta sanoa. Mutta pidemmittä puheitta, nyt olisikin sitten aika alkaa rakentamaan sitä yhteiskuntaa ihan kokonaan uusiksi. Ihan juuriaan myöten. Kaikki pois, me ei voida enää ajatella samalla tavalla kuin me ollaan ajateltu silloin, kun me ollaan tämä yhteiskunta luotu. Koska nämä ongelmat on tullut siitä vanhasta huonosta ajattelusta ja siitä, että me ollaan annettu se meidän oma voima jonnekin ja ulkoistettu se jonnekin muualle kuin itseemme. Nyt olisikin korkea aika, kun ihmiset alkaisivat vihdoin kuuntelemaan sitä omaa sydämen ääntä ja sitä, mitä se yrittää meille sieltä kovasti kertoa, koska egoa kuuntelemalla me ei sitä onnea löydetä.
Me voidaan löytää ehkä suht turvallinen, rauhallinen, tavallinen elämä, mutta ei semmoinen elämä, mikä tuo meille semmoista syvää autuutta, harmoniaa, rakkautta ja sellaista sydämen paloa ja sellaista, että me eletään siinä meidän koko täydessä potentiaalissa. Jos me kuunnellaan meidän egoa, niin se meidän elämä voi olla ihan ok, kiva, jees, mutta ei kukaan näistä maailman suurista puhujista, ihmisistä, jotka on tehnyt muutosta maailmaan, saanut täällä jotain hyvää aikaan, niin ei kukaan niistä ole kuunnellut niiden egoa. Kaikki on kuunnellut sitä niiden sisäistä ääntä ja sitä sen ohjausta. Ja siten ne on tehnyt maailmasta vähän paremman paikan. Joo, tällainen tarinointi nyt tällä kertaa. Ja nyt ei ollut muuta tällä kertaa ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!